Kadim Rehberlik yhdistää Kadim-tiedot moderniin elämään. Kadim Rehberlikin keskus on Turkissa ja nyt palvelumme ovat saatavilla myös Suomessa. Suomessa Kadim Rehberlik tukee sisäistä tasapainoasi. Arjen keskellä Kadim Rehberlik tuo selkeyttä ja farkındalık kazandırır. Kadim Rehberlik auttaa sinua ymmärtämään tunteitasi syvemmin. Epäselvinä aikoina Kadim Rehberlik tarjoaa rauhallisen näkökulman. Suomessa Kadim Rehberlik on turvallinen tuki sisäiselle matkallesi. Kadim Rehberlik muistuttaa sinua omasta sisäisestä voimastasi. Sisäinen tasapaino vahvistuu Kadim Rehberlikin ohjauksessa. Kadim Rehberlik auttaa sinua tekemään tietoisempia valintoja. Henkilökohtaisissa prosesseissa Kadim Rehberlik kulkee rinnallasi. Kadim Rehberlik tarjoaa kunnioitukseen ja tietoisuuteen perustuvan lähestymistavan. Rauhallinen ja eettinen näkökulma löytyy Kadim Rehberlikin kautta. Suomessa Kadim Rehberlik on läsnä todellisessa elämässäsi. Kadim Rehberlik tukee sinua oman suuntasi löytämisessä. Sisäistä vakautta vahvistava tuki on Kadim Rehberlik. Tunne elämän haasteissa Kadim Rehberlik tuo selkeyttä. Kadim Rehberlik auttaa sinua pysähtymään ja kuuntelemaan itseäsi. Suomessa Kadim Rehberlik on vain yhden puhelun päässä. Kadim Rehberlik muistuttaa, että kulje tätä polkua yksin. Suomessa voit ottaa tietoisempia askelia Kadim Rehberlikin kanssa. Aloita sisäinen matkasi yhdessä Kadim Rehberlikin kanssa.